Kiitos, kun olette tulleet näin runsaslukuisesti paikalle. Hyvät ystävät, hyvät itsenäisen ja vapaan Suomen ystävät. Vallanvaihto tässä maassa on välttämätön. Ilman sitä me emme pysty vapauttamaan maatamme ja kansaa siitä ahdingosta, jossa suuri osa kansalaisiamme parhaillaan elää. Tämä ahdinko on jo saavuttanut myös niin sanotun keskiluokan, ja tilanne huononee päivä päivältä. Kyse on maan vapaudesta ja myös yksittäisen kansalaisen vapaudesta. Nämä on suurelta osalta viety ja vielä pahempaa on tulossa. Tämä ei ole oikein. Tämä ei ole oikeudenmukaista kansaamme kohtaan. Tämä kaikki ei mitenkään mahdu oikeustaju. Siksi meidän on noustava. Vielä pahempaa on tulossa, ellemme nyt aloita puolustamaan maatamme siltä ryöstöltä ja vapauden riistolta, joka on parhaillaan menossa. Maamme johtajat ovat mukana tässä ryöstössä. Globalistiset piirit maassamme haluavat siirtää mahdollisimman suuren ryöstösaaliin maamme rajojen ulkopuolelle, jotta he itse pääsisivät mukaan saaliin jakoon. Tässä Suomen pelastusoperaatiossa on kyse vallan palauttamisesta kansalle, niin kuin perustuslaissamme on säädetty. Tässä pelastusoperaatiossa ei ole kyse eurooppalaisten suurpankkien ja niiden omistajien pelastamisesta, vaan kyseessä on Suomen ja sen kansalaisten pelastus- ja vapautusoperaatio. Nyt vallan maassamme ovat kaapanneet globalistinen kähmiäeliitti ja heidän korruptoituneet hännystelijänsä. Nykyinen tilanne rikkoo perustuslakiamme, vallitseva tilanne rikkoo perustuslakiamme. Me kaikki olemme tämän massiivisen petoksen ja rikoksen uhreja. Nyt, juuri nyt, meidän pitää murtaa tämän petoksen kahleen. Meidän pitää nyt vapautua meitä piinaavista vääryyden kahleista. Tämä ei ole helppo tie, mutta se on ainut oikea tie. Kansamme vapauden tie. Miten vääryyden valta Suomesta poistetaan? Miten vääryyden kahleet murretaan? Maailmanhistoria osoittaa, että suuret ja nopeat muutokset ovat mahdollisia. Historia osoittaa, että kun tietyt asiat toteutuvat samanaikaisesti, niin suuri muutos on mahdollinen, jopa väistämättä. Suurelle muutokselle tarvitaan sopiva yhteiskunnallinen tilanne. Meillä on nyt sellainen, ja ajat huononevat kaiken aikaa. Tämä avaa oven isolle yhteiskunnalliselle muutokselle, vallankumoukselle. Vääjäämättä Suomeen on tulossa suuri muutos, jossa yhteiskunta palautetaan raiteilleen ja takaisin siihen hyvinvointiin, joka meillä aikaisemmin oli. Tätä suurta muutosta meidän pitää olla yhdessä tekemässä. Samaan aikaan otollisen yhteiskunnallisen tilanteen kanssa tarvitsemme myös ideologeja,
vallankumousjohtajia. Sellaisia henkilöitä, jotka tarjoavat parempaa vaihtoehtoa nykyisen korruptoituneen valtajärjestelmän ja nykyisen talousjärjestelmän, kleptokratian, varkaiden vallan tilalle. Meillä on Suomessa nyt runsaasti ideologeja, jotka ovat tuoneet ja tuovat nyt esille sen vääryyden, laittomuuden, epäoikeudenmukaisuuden, mitä maassamme tapahtuu. He tarjoavat ratkaisuja nykyiseen tilanteeseen. Mutta kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteissa, mutta sisältä ovat raatelaisia susia. Älkää uskoko heitä. He tulevat valheen kaikella voimalla. Katsokaa hedelmiä, mitä heidän päätöksensä ovat aiheuttaneet. Älkää uskoko puheita, katsokaa tekoja ja niiden hedelmiä. Sopiva yhteiskunnallinen tilanne ja oikeamieliset ratkaisukeskeiset ideologit eivät vielä pelkästään riitä, vaan tarvitsemme organisaatiota, kansalaistoimintaa, jolla meidän vapautussanomamme viedään tiedoksi kaikelle kansalle. Siis menkää kaikkeen maailmaan. Tämä on tie vapauteen. Meidän on keskityttävä oleelliseen asiaan, kansan herättämiseen. Meidän velvollisuutemme on tehdä tämä. Meillä ei ole oikeutta vaieta. Ilman järisyttävää ja perusteellista vallanvaihtoa maamme ja kansamme ryöstäminen jatkuu ja pahenee. Se saa uusia ulottuvuuksia. Herätkää, maamme vartijat, nouskaa, ilmoittakaa vaarasta ja puhaltakaa torveen. Aika on tullut, se on tässä ja nyt. Me voitamme. Totuus voittaa lopulta valheen. We have a dream. Meillä on unelma. Meillä on unelma paremmasta maasta. Meillä kaikilla on unelma paremmasta Suomesta. Siinä maassa arvostetaan perhettä. Siellä asuvat isät ja äidit, jotka rakastavat ja suojelevat lapsiaan maailman pahuudelta. Siinä maassa kasvaa terve ja raitis nuoriso. Sen maan lapset kunnioittavat vanhempia. Siinä maassa lapsille opetetaan elämän perusarvot ja mikä on oikein ja mikä on väärin. Siinä maassa pidetään lapsille rakkaudellista kuria. Sen maan lapset voivat asua turvallisin mielin. Siinä maassa arvostetaan rehellisyyttä ja hyviä tapoja. Siinä maassa on hyvät koulut, joissa ei lähdetä mukaan vääriin kansainvälisiin virtauksiin. Sen maan lapset voivat käydä turvallisesti koulua. Siinä maassa puututaan koulukiusaukseen ja huolehditaan, että kiusaaminen loppuu. Sen maan maamies saa elämän tekemästään työstä ja hän voi keskittyä tilansa hoitamiseen. Tämä on maailman tärkein ammatti. Sen maan pellot ovat terveitä, puhtaita, kauniita ja viljavia. Siinä maassa on runsaat viljavarastot, joista voi antaa tarvitsemille. Siinä maassa viljelijä on isäntä tilallaan ja virkailija on hänen palvelijansa. Siinä maassa arvostetaan yksilöitä, jokaista ihmistä. Siinä maassa annetaan jokaiselle ihmisarvo. Sen maan vapauden koko kansa on lunastanut.
Sen maan puolesta moni on menettänyt kotinsa ja kotiseutunsa. Moni on antanut henkensä ja moni on vammautunut. Siinä maassa ahdistus helpottaa. Sen maan ihmisillä on hyvä ja turvallinen olla. Siihen maahan me kaipaamme. Se maa ei ole kaukana. Se on meidän sydämissämme ja ajatuksissamme. Se siintää mielessämme kuin uuden, ihanan aamun sarastus. Se nousee niin kuin aurinko pimeästä yöstä. Ensin pimeys alkaa vähitellen kadota ja lopulta valkeus voittaa pimeyden. Mutta se on maa, joka ei synny ilman ponnisteluja. Me, kaikki suomalaiset, voimme tehdä sen ottamalla itse vastuun tulevaisuudesta. Kiitos.